Teille esiintyy virolainen kansantaisryhmä Yle Lahdat Helsingistä. Ryhmän ohjaaja on Kaije Kuut. Tervetuloa. Ryhmä esittää 3 tanssia. Kalamees, jonka koreografia on Maije Oravin ja kansanmusiikin sovitus Thomas Lungen. Perinnetanssin Ingliska, jonka musiikin sovitus on Sanna Lise. Ja Tuljak, koreografia Anna Raudkats. Dansgruppen Yle Lahdat. Varsågoda.
Bravo! Kiitoksia. Älkää vielä lähtekö. Jääkää vielä hetkisen aikaa. Pyydänkin paikalle Kaije Kuutin. Kaije ja Olli. Mahtavaa. Kiitoksia.